Hei vaan kanssamatkaajat. Mä halusin tänään puhua pintatasolla tämmöisestä aiheesta kuin, että tykkäätkö sun ystävien, tuttavien ja lähipiirin esimerkiksi somepostauksista. Mutta stay with me. Vaikka tavallaan tämä ikään kuin yläkäsite tässä voi tuntua semmoiselta aika mitättömältä ja semmoiselta pinnalliselta, niin mä itse asiassa tuun puhumaan tästä tosi syvällisellä tasolla ja niin kuin havainnollistamaan sellaista toimintatapaa, joka sulla mahdollisesti on, joka oikeasti vaikuttaa sun elämään tosi suuresti ja monella osa-alueella. Tämä siis lähti siitä, että mä oon aikaisemmin itsekin puhunut tästä ja mä oon nähnyt somessa monen muun puhuvan tästä samasta asiasta, eli siitä, että vaikuttaa siltä, että ihmiset sormisojossa tykkää semmoisten niin kuin ihmisten postauksista, joilla on jo kovastikin nimeä ja joita he eivät esimerkiksi ollenkaan tunne. Mutta sitten kun aletaan tulla niin kuin yhä lähemmäs tavallaan sitä omaa piiriä, sitä lähipiiriä, sitä toista naisyrittäjäkollegaa tai ylipäätään yrittäjäkollegaa tai sitä tuttavaa tai ystävää, niin että se tykkää-napin painaminen onkin jotenkin hirvittävän paljon hankalampaa. Ja mä lähden ihan kiertoteitse täältä vähän kauempaa liikkeelle ja mä lähden puhumaan sellaisesta asiasta kuin, että mun kokemuksen mukaan meidän elämä koostuu ja se miltä se tuntuu, koostuu hyvin pitkälle siitä, että millaisia suhteita meillä on. Ja mä en puhu nyt ainoastaan suhteesta toisiin ihmisiin. Mä puhun siis siitä, että mun mielestä koko meidän the whole existence, koko meidän niin kuin olemassaolo perustuu siihen, että millaisessa suhteessa me ollaan suhteessa johonkin. Ja tämä voi olla suhde luontoon, tämä voi olla suhde erilaisiin asioihin, toisiin ihmisiin ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja mä oikeastaan voisin yhden sellaisen esimerkin ottaa, koska se on musta semmoinen tosi tärkeä myös semmoisella niin kuin eheytymisen matkalla. Eli se, että minkälainen suhde sulla on sellaisiin osiin sussa itsessä, sellaisiin puoliin tai piirteisiin sussa itsessä, joita sun on niin kuin vaikea hyväksyä. Ja silloin aina, kun me niin kuin käännetään pää pois ja tavallaan meillä on semmoinen niin kuin välinpitämätön ja semmoinen niin kuin sellainen suhtautuminen, että meillä ei ole niin kuin edes halua ymmärtää, ei halua kuulla, niin jokainen ymmärtää, että silloin niin kuin semmoinen suhde, niin se ei voi, niin kuin, sille ei ole mahdollista päästä tilanteeseen, jossa se voisi kukoistaa. Koska se yhteys on poikki, niin ei siitä pisteestä voi niin kuin, mitään kukoistavaa oikeasti niin kuin luoda. Ja nyt täytyy tietysti aina muistaa, että väkipakolla ei pidä niin kuin yhteyttä luoda yhtään mihinkään eikä kehenkään, vaan sitten pitäisi olla se keskustelun tästä niin kuin omasta terveestä erillisyydestä ja rajoista ja siitä, minkälaisten arvojen mukaan sä elät ja muuta. Mutta tämä video ei ole nyt sitä varten, eli tavallaan mä teen tässä oletuksen, että sä jossain määrin niin kuin, ymmärrät ton puolen tätä asiaa. Mutta siis ne asiat, joihin sä oikeasti niin kuin haluat alkaa luomaan yhteyttä, ja siinä on niin kuin hyvä miettiä juuri sitä, että jos sulla on niin kuin vaikka niitä puolia sussa itsessä, joita sulla on vaikea hyväksyä, niin silloin sä et pysty niiden asioiden kanssa myöskään tulla niin kuin haavoittuvaisesti näkyväksi toiselle ihmiselle
joka sitten nimenomaan syventäisi sitä yhteyttä. Eli sen takia se, että me ollaan yhteydessä itseemme ensin, on aina se lähtökohta. Ja tosiaan, jos mä haluan niin luoda lämmintä, rakkaudellista suhdetta muhun itseen, niin se tarkoittaa sitä, että mä alan luomaan sitä yhteyttä myös niihin asioihin, jota mä en niin yhtään halua, sitä, jotka on mulle tosi vaikeita niin itsessäni kohdata. Mä väitän, että se ei tule onnistumaan, jos se ei ole niin sellainen se suhtautuminen, että sä myötätunnolla niin lähestyt. Ja tavallaan, jos sä vielä tulet tämmöisestä niin vaatimuksen pisteestä, että ikään kuin vaikka, että jonkun sun kehossa, jonkun kehon osan vaikka pitää muuttua, niin sitten sä voit hyväksyä sen. Niin silloinhan me ei olla mehän ollaan niin rakkauden eikä myötätunnon alueella enää niin ollenkaan. Tätä asiaa voisi lähteä myös katsomaan sieltä lapsi-vanhempi perspektiivistä, mikä on mun mielestä semmoinen hyvä esimerkki ihan joka kerta. Eli kun me halutaan luoda mihin tahansa semmoista rakkaudellista, kukoistavaa suhdetta, niin silloin me täytyy katsoa sitä siitä pisteestä, kun vanhempi katsoo lastaan silloin, kun hän on itse itsensä kanssa riittävän rakkaudellisessa suhteessa voidakseen olla sitä sitten siihen lapseen. Eli tavallaan ymmärtää se, että siltä lapselta niin sä et sä voi vaatia siltä, että se on se aloitteen tekevä voima siellä, tai se on se jonka täytyy tavallaan käyttäytyä tavalla X, Y tai Z, jotta sinä voisit olla onnellinen tai jotta sulla ei olisi hankala olla. Sitten me aletaan olla, oikeasti me ei olla ollenkaan rajateeman äärellä silloin, vaan silloin me ollaan vaatimusten äärellä ja sellaiset suhteet, jotka perustuu puhtaasti rakkauteen, niin siellä ei voi olla tuommoista vaativuutta. Sulla voi olla siis omat standardit ja niin pitääkin olla. Mutta sä et voi alkaa pakottaa ketään niihin sun standardeihin, vaan sun pitää nimenomaan kehollistaa ne sun rajat ja standardit ja sit katsoo, että kuka siihen tulee niin, että hän haluaa elää niiden samojen sen saman arvopohjan mukaisesti tai että hänelle ne standardit on ok, ne ei riko hänen rajojaan. No joo, mutta siis lähtökohtaisesti, että jos me ollaan tämmöisessä vaatimisen pisteessä, niin sieltä on hirveän vaikea sitä semmoista kukoistavaa suhdetta luoda yhtään mihinkään. Niin monesti auttaa se, että jos miettii tämmöistä lapsivanhempi dynamiikkaa silloin, kun alkaa itse luoda niitä rakkaudellisia suhteita vaikka osiin itsessään tai toisiin ihmisiin, että jos mä en itse anna, niin en mä voi silloin vaatia myöskään, että mä saan. Ja miten tämä nyt millään tavalla liittyy tähän, että tykkääks mä jostain postauksista vai en, niin siellä takana on se täysin sama toimintalogiikka. Eli se, että jos mä elän semmosesta pisteestä, että mä pihtaan ja mä elän sellaista niukkuuden pisteestä tai siitä, että mä vaadin, että toi toinen ensin ja sitten vasta minä. Niin se ei ole kauhean rakentava piste. Ja nyt jos me mennään siihen tähän somepostauksista tykkäämisasiaan, niin lähdetäänpä katsoa niitä palikoita. Eli se on joku sun lähipiirin ihminen, tuttu, ystävä, vaikka kumppani jopa, niin hän jakaa jotakin, joka sua resonoi ja josta sä tykkäät, mutta sä et tykkää. Niin minkälainen toimintamalli sulla silloin on? Ja mä lupaan ja vannon, että tuo toimintamalli ei ole vain sulla silloin somekäyttäytymisessä, vaan sä tuut löytämään sen sun muistakin elämän osa-alueista.
Ja nyt jos me itse asiassa viedään tuo vaikka niin kuin parisuhteeseen tuo sama toimintalogiikka, niin sä tiedät, että joku asia, jonka sä tekisit sille toiselle, joka ei riko sun rajoja eikä ole sulta pois. Ja mä oletan siis, että somessa, jos sä tykkäät jostakin postauksesta niin se sulle resonoi, niin silloin se tykkään napin painaminen, niin se ei ole sulta pois eikä se riko sun rajoja. No niin, nyt mä jatkan. Niin jos sä siellä parisuhteessakin tiedät, että joku asia tekisi sen sun kumppanin iloiseksi ja onnelliseksi, se saisi tuntemaan hänet arvostetuksi ja rakastetuksi, ja se on tosiaan asia, joka ei ole sulta pois eikä riko sun rajoja, ja sä valitset olla tekemättä sitä, niin mitä sä tuut silloin luoneeksi? Millä sä silloin kastelet ja ravitset sitä sun suhdetta? Ja voitko sä odottaa siltä toiselta, että hänkään käyttäytyisi sua kohtaan yhtään toisella tavalla, jos et sä ole itsekään siihen valmis? Ja tietenkään, niin kuin jos sä siinä suhteessa annat ja sä huomaat toistuvasti, että sä et saa takaisin. Ja nyt mä en tarkoita taas jälleen kerran sitä, että se takaisin tarvii olla vaikka sillä lailla, että kun mä annan sulle nyt, mä leivon tänään sulle pullaa, niin mä oletan, että sä leivot mulle huomenna pullaa. Vaan että se antaminen ja vastaanottaminen on tasapainossa huolimatta siitä, että ne ei tarvitse olla niin kuin exact niitä samoja asioita, mitä sä siltä toiselta saat. Mutta että se on tosi tärkeää, että se antaminen ja vastaanottaminen on niin kuin tasapainossa. Mutta että jos sä niin kuin huomaamatta elämässä toimit tällä logiikalla, niin siinä on ehkä jotakin, mitä kannattaa oikeasti tarkastella ja tuoda tietoisuuteen, jotta se pääsee lähteä muuttumaan, koska mä lupaan, että toi on sellainen, mikä tulee vaikuttamaan sun elämään niin kuin tosi suuresti ja monella osa-alueella, vaikkakin mä tällä tavalla niin kuin kömpelösti tietyllä tavalla tuon sen tämmöiseen niin kuin raflaavaan aiheeseen, josta voisi niin kuin ajatella, että no ei mulla on vaan tapana, että mä tykkään kenenkään postauksista. Että kyllähän mä sitä kuitenkin niin kuin seuraan. Niin toihan on ihan sama nyt kuin se vanhan kansan juttu siitä, että mä kerran sanonut sulle, että mä rakastan sua, en mä sitä niin kuin jatkuvasti toistele. Mutta kun suhde elää nimenomaan siitä, että me toistuvasti haetaan yhteyteen, että me toistuvasti tehdään niitä asioita, totta kai myös itselle, mutta sille toiselle, jotka saa hänet tuntemaan itsensä arvostetuksi ja rakastetuksi. Niin tuohon toimintatapaan ihan oikeasti liittyy tosi paljon semmoista alitajusta, mitä kannattaa ruveta itsessään niin kuin katsomaan. Ja mä haluan oikeastaan sanoa tähän vielä sellaisen jutun, että mä oon nimenomaan ollut se ihminen, joka aina antaa ihan hirvittävästi ja ei ole edes huomannut sitä, että mä en muuten saa mitään takaisin. Ja se on tietysti uuvuttanut mut, se on vienyt mut uhriuteen, se on vienyt mut katkeruuteen. Ja yksi osa mun niinku, eheytymisen polkua on ollut se, että mä myös somessa, siellä niinku siis nimenomaan sen mun lähipiirin, sen mun tuttavapiirin sisällä, niin mä niinku seuraan sitä, että onko siellä vastavuoroisuutta. Tykkääkö toi, kommentoiko se, kannustaako se mua mun matkalla vai onko se vaan niin, että mä tykkään hänen postauksistaan, mä kommentoin niitä ja saatan jakaa niitä vai onko tää niinku vastavuorosta? Ja nykyään kun mä tiedän, että siis mun aika ja energia on todellakin mun kalleinta valuuttaa, niin mä vedän sen aina pois niistä, missä sitä vastavuoroisuutta ei ole. Mä toimin niin somessa, mä toimin niin mun ystävyyssuhteessa ja niin edespäin. Mutta mä en lähde semmosesta pisteestä, että itsestäni mitään en niin kuin anna ennen kuin toinen on niin kuin. Vaan mä oon lähtökohtaisesti semmoinen, että mä hyvin helposti annan. Mutta sitten nykyään mä niin kuin seuraan sitä, että onko sitä vastavuoroisuutta. Ja sitten jos sitä ei ole, niin mä vedän sen oman energian ja aikani sieltä pois.
mä tekis jopa mieli sanoa, että mä oon tosi mielenkiinnolla niin kuin seurannut tuolla somessa niin kuin semmoistakin, että kun me puhutaan paljon tästä tämmöisestä niin kuin siskohaavasta, jota nyt niin kuin minä omalla kentällä, niin mä puhuisin niin kuin sisäistetystä naisvihasta. Niin siitä huolimatta, vaikka me puhutaan siitä, niin me ei kuitenkaan niin kuin käyttäydytä sen mukaisesti. Että me oikeasti niin kuin lift each other up, että me oikeasti niin kuin nostettaisiin toisiaan ja kannustettaisiin ihan sillä tosi pienellä eleellä, että mä tykkään sun postauksista silloin, kun mä tykkään. Ja mä voin jakaa niitä tai mä voin kertoa, kommentoida niitä. Ja sitten, koska niin kuin tässä kohtaa voisi sanoa, että no hei, entä jos mä en vaan tykkää mistään sun postauksista? Sitten tekee mieli kysyä, että mitä sä mua seuraat sitten? Että niinku, mä ainakin siinä kohtaa nimenomaan toivonkin sulle, että sä seuraat sellaisia niin kuin, tilejä, mistä sä koet oikeasti saavasi jotakin. Että niinku, silloinhan meidän, niinku tietyllä tavalla meidän molempien aika ja energia menee hukkaan. Niin musta se ei ole niinku validi perustelu, mutta jos se on niinku, jos se ihan vilpittömästi on, että se, että mä seuraan sua, niin se on niinku mun tapa tukea sua, niin se on hieno juttu. Mutta tässä tullaan nyt just siihen, että siinä on mun mielestä nimenomaan tämä vanhan kansan niukkuusajattelu siitä, että kun minä kerran olen sanonut, että rakastan, niin kyllä sen pitää riittää. Mä tiedostan, että tämä voi olla aika triggeröivä aihe, mistä mä nyt puhun, mutta mä otan sen riskin, koska musta tämä on tärkeä asia. Ei ainoastaan siellä niin kuin somen maailmassa, vaan se toimintatapa, mikä sinne taustalle jää ja monesti ehkä huomaamatta. Koska kuka meistä oikeasti ei haluaisi sitä, että meidän elämä muodostuu sellaisista suhteista, jotka on kukoistavia, joissa on vastavuoroisuutta, joissa on avointa kommunikaatiota, että siellä ei ole semmoista, että pitää jotain niin kuin rivien välistä lukea. Niin tässä saattoi olla mahdollisesti hyvin sekaavakin video, mutta että sen verran mä voisin yrittää niin kuin koota tätä, että se, että me lähestytään niin kuin asioita semmoista vastustamisen pisteestä tai pään poiskääntämisen pisteestä tai semmoista välinpitämättömyyden niin kuin pisteestä, niin se harvoin niin kuin johtaa mihinkään hyvään. Olipa kyse sitten siitä että sä oot niin kuin kohtaamassa jotain osia itsessäsi, jotka ei ole vielä niin kuin saanut tulla sinne hyväksyvän läsnäolon piirin, eikä ne tietenkään koskaan saakaan nimenomaan, jos se niin suhtautuu niin kuin näin. Tai että mä oon välinpitämätön luontoa kohtaan ja silti mä odotan, että sehän antaa mulle oikeasti koko elämän lopulta täällä. Niin sit mä niin kuin kuitenkin kohtelen sitä huonosti tai välinpitämättömästi. Tai sitten mun ihmissuhteissa, että mä niin kuin, että musta ei ole jotenkin, että mä koen niin kuin, näin mä sen koen, että mä koen tavallaan, että mulla ei ole niin kuin riittävästi ikään kuin itselleni ja sen takia se toiselle antaminen, niin se tuntuu musta siltä niin kuin se olisi multa pois, vaikka tosiasiassa se ei olisi multa pois. Ja silloin jos mä en niin kuin lähde korjaamaan tätä ja se, että sä koet, että sulla ei ole itselle, niin se voi olla oikeasti ihan todellinen kokemus. Ja silloin se nimenomaan lähtee siitä, että sä alat antaa itselle, sä alat oikeasti arvostamaan niitä sun omia tunteita ja tarpeita ja miettimään, että miltä arvopohjalta sä haluat astua ihmissuhteisiin ja niin edespäin ja niin edespäin, niin se lähtee aina siitä. Mutta sitten jos me astutaan niinku tämmöiseen niinku, suhdemaailmaan, jossa se on suhteessa sit johonkin, ei enää pelkästään sun itseen, vaan suhteessa johonkin toiseen, niin jos et sä niinku pysty löytämään semmoiseen pisteeseen, missä niinku sun omien tarpeiden lisäksi sen toisen ihmisen tarpeet on yhtä tärkeitä, vaan sä vaan odotat, että se toinen niinku toimii sillä lailla, kun sä haluat ja täyttää niitä sun tarpeita, niin ei se ole vastavuoroinen ihmissuhde.
Ja vaikka niin kuin somessa ei tietenkään samalla tavalla niin kuin ole semmoista niin kuin vastavuoroisuutta, se on ihan päivänselvä asia, enkä mä tällä sitä tarkoita, mutta mä tarkoitan, että se toimintalogiikka siellä takana saattaakin avata sulle niin kuin oven aivan paljon suurempaan niin kuin oivallukseen ja semmoiseen ymmärrykseen jostain omasta niin kuin toimintatavasta, joka oikeasti saattaa olla sulle jopa niin kuin haitallinen ja estää sua saamasta niitä asioita, mitä sä niin kovasti haluat. Mutta mä oon todella tehnyt siis somessakin sen, että jos mä huomaan, että siellä, ja en mä tarkoita siis, en mä odota, että joku niinku, vaikka amerikkalainen kuuluisuus, jota mä seuraan, että hän nyt tulisi yhtäkkiä tykkäämään mun postauksista, koska minäkin tykkään hänen postauksista. Tällä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, vaan sen lähipiirin. Että jos mä huomaan, että joku mun lähipiiri seuraa mua, katsoo kaikki mun tarinat ja seuraa mua, mutta se ei koskaan tykkää mistään, niin minkä ihmeen takia sit, niin kuin minä oman kallisarvoisen aikani ja energiani antaisin sinne. Joskin mä kyllä aina annan, mutta nykyään mä niin kuin tajuan lopettaakin sen jossain kohtaa, jos mä huomaan, että ei tässä ole mitään vastavuoroisuutta. Niin nykyään mä arvostan niin paljon mun aikaa ja energiaa, mä ymmärrän, että se on mun kallein valuutta, niin mä otan sen pois. Koska musta ei ole enää sitä semmoista miellyttämisen pistettä. Musta ei ole enää sitä semmoista niin kuin tavalla, että kun mä vaan annan, niin mä saan. Vaan mä oon ymmärtänyt sen, että kun mä annan vastavuoroisissa suhteissa, niin mä saan. Mä en anna enää mihin sattuu, vaan mä niin kuin, mulla on selkeitä, että mitkä mun standardit on, mitkä mun rajat on. Ja mä oon löytänyt elämään niitä ihmisiä, joissa niin kuin se arvopohja on riittävän samanlainen. Ja siellä se vastavuoroisuus toteutuu. Ja Herra Jumala, että mä annan sinne. Ja Herra Jumala, että mä saan siellä. Niin, joo. Oikein niin kuin huomaan itsessäni, että minussa niin kuin nousee selvästi niin kuin semmoista häpeää tulla tämän aiheen kanssa niin kuin esille. Ja jotenkin semmoista, niin kuin, että vähän sitä kuitenkin, että onko tämä nyt jotenkin niin kuin pikkumaista tai hölmöä niin kuin vetää tämmöisestä niin kuin, asiasta ikään kuin aasinsilta tämmöiseen niin kuin paljon suurempaan juttuun. Mutta koska mulle tuli se sisäinen niin kuin jotenkin ohjaus siitä, että mä haluan puhua tästä ja tämä on niin kuin mulle tärkeä juttu, niin sitten kun nämä on näitä mun vaikuttamisen kanavia, nimenomaan nämä mun tilit ja kanavat, niin tällähän minä tietysti jaan sitä, mikä mulle on tärkeää. Ja jos se antaa sullekin jotakin, niin hieno juttu. Ja tiedätkö, jos ei anna, niin älä ihmeessä jää mua seuraamaan velvollisuuden tunnosta. Nimittäin mä toivon nimenomaan sulle, että sä löydät nimenomaan ne tilit ja ne sisällöt, jotka vie sua eteenpäin, jotka sua inspiroi ja jotka tuo sulle uusia oivalluksia. Ja jos se en ole minä, niin se on täysin ok. Se on ehkä se piste juuri, mikä niin kuin on. Et kun siihen jotenkin, sen kehollista ja siihen löytää, niin se on hyvin vapauttava piste. Mä saan toivoa itselleni hyvää, eikä se ole ristiriidassa sen kanssa, että mä toivon sulle hyvää. Et niinku, mä oon alkanut jopa niinku suhtautumaan sillä, jos mä huomaan, että multa lähtee Insta-seuraaja, niin ennen se oli teki mussa kehossa semmoinen, nyt joku on lähtenyt. Ja nykyään kun mä näen, että niitä Insta-seuraajia on lähtenyt, niin mä aina ajattelenkin niin, että hei, ihan mahtavaa, nyt joku löytää, niin kuin sen sijaan, että se sitoo energiansa tähän mun tiliin tai mun sisältöön ja minuun, niin hän onkin lähtenyt etsimään niin kuin sellaista, mikä on hänelle sopivaa. Ja silloin se on musta aina win-win situation. Joo, kivaa lauantaita, hyvää viikonloppua. Tekis mieli sanoa, että kiitos ja anteeksi. Ja ehkä nähdään seuraavalla videolla. Heippa!